Huomenta vaan. Tai päivää. Tässä onkin semmoinen laite, että tuli ostettu joskus 90-luvulla. Aina se vaan pelittää. Sulla on aikansa edellä silloin jo. Tehdään ruokaa meinaan. Tarvitaan yksi perun. Se tungetaan tänne koneeseen. Tänne näin. Ja rutkautetaan tästä menemään. Ja näettekö te mitään, mutta kattelkaa tuo. Noin. Siinä on meillä ranskalaiset valmiin. Eikö ollutkin kätevää? Tai ne valmiina, mutta perunat on valmiina. Sitten me tarvitaan vaan kuuma hellanlevy tähän näin. Jostakin. Mä pistän sen saa varmaan päälle. Gas noin. Sitten me otamme voit. Voilla kun tekee, niin maistuu kaikki aina paremmalta. Niinhän se oli. Näinhän se oli, joo. Kattokaas mikä mun porkkanapussis on jo. Ensin mä luulin, että se on hiiri, mutta ei se ollutkaan hiiri. Se oli tämmönen. Tää on virheellinen satsi täällä joukossa. Tähän on jäänyt tää häntäpä. Taitaa olla muutenkin ihan. Minkä moinen tää oikein on? Enpä ikinä nähnyt. Täällä on koko. Tämmönen joku. Läpi tämän porkkana. Tää on kyllä joku. Tää on joku ihmeversio nyt. Tää ei ole ihan välttämättä normaali. Katsotaan mitä se on syönyt. Muuta kuin ton tapi. Eikö olekin mielenkiintoinen? Enpä ole ikänä ennen nähnyt. Tää on kovaako puu. Oh. Tää on puut. Tai ainakin tuntuu siltä samalta. Nonni. Mä niitä nyt rupee takaisin tehtaallekaan lähettää. Kaikki muut on normaaleita. Mut joo. Ymmärrän nää. Perunat tänne vähän muhimaan. Baby porkkanoita sinne. Rypsiöljy. Sekoitettuna voin kerran, niin ei hypi niin silmiin.
perunamaustetta. Tiniamiin. Että se palaakin tuohon kiinton pannuun. Saman tekee tilli. Sitruunapippuri. Himalaja chili vuorisuolaa. Valkosipulirouhe. Oho, oli väärä kortti. Meni vähän reilummin, mutta ei se mitään. Sitten voidaan alkaa käännellä. Kyllä tulee hyvät hajut tai tuoksut. Miksikö näitä sanotaan? Jotain tämmöistä. Tai siis aika lailla sitä saa olla. Se saa melkein kiehua siellä öljyssä. Öljyssä kiehua, joo. Sitten tehdään perunoiden lisäkkeeksi tämmönen jauheliha kevyt sellaisesta. Tehdään uudella tyylillä, kun näin semmoisen ohjaan tuolla jossakin. On ikinä koittanut. Katsotaan, kuin säiden käy. Mätkästään tähän. Paperi pitää ottaa pois. Siinä voi tietysti pitää kansallakin. Vähän maustetta. No noinkin. Jauhelihan maustettiin näin. Oho. Vähän reilummin meni, mutta ostaakohan se suo tuosta pääsaton voin kerää. Hati taas kuin äijän käy. Nämä alkaa tässä jo olemaan, mutta ne on pienelle. Saa muhii siinä vähän niin. Tänne kans vähän chilivuorisuolaa. Ja sitten runapepperi sinne jo. Sopii hyvin joukkoon. Tavallista merisuolaa. Paprika juunottetaan toisesta. Tää vähän lisäpudotusta tänne. Ja hyvää matkua niinku tonne. Tulee semmonen kakku tuostakin. Semmonen kakku tulee sieltä.
kaksi nurin. Katsotaan vähän mitä on tapahtunut. Ai että ko herkullisen näköinen. Sinne puolelle sama homma. Chilisuola pippurit sinne. Mä laitan liemeenkin, imeytyy joka puolella. Valkosipulin rouhe. Ja liemeen kanssa, jos se sitä imeytyy. Paremmin. Tietysti jauhelihamauste. Kasvoi ja kasvoi vai? No niin. Käänny vielä kaulita. No ei kyllä kaulita pelkästään. Ennen kuin tulikin komia pinnä. Tai sopivasti rusketustakin. Noin. Mä luulen, että alkaa olemaan. Nostamisen tuohon ja tärkeä on aukko. Noin. Siinä olisi sinun kastikkeenkin tehdä, mutta tehdäänkö? Sanokaa te. Sanokaa te, no tehdään kastike. Noin. Mitäs me siinä sitten ruvetaan kursailemaan? Siihen kun on kredakastike. Kaikki aromit on siinä. Seko siinä vähän aikaa vielä muhiin. Se on sit siinä. Niin. Tuohan liha piti pistää annospaloihin. Tästä saa 4 ihmistä sen pienen hyvän aterian. No. Pikku aterian saisi on pikkusen. Niin kuin näkyy tuolta, niin. Vähän rosee. Vähän rosee, kuulkaa. Kastike saa tossa muhii vielä. Tuo on hyvä vähän aikaa. Pikkusen aikaa. No niin.
Maistetaan tätä herkkua nyt sitten. Nyt siinä maistetaan sitä porkkanaa ja perunaa. Kyllä on hyvää. Suosittelen. Kastike on ihan bueno. Ihan bueno, joo. Ja liha. Vallan komiaa. Siihen kun vähän kastiketta vielä pistetään joukkoon. Tää on kans niistä, yksi niistä 5/5 ruuista, mitä minä teen. Siis rupee varmaan tekemään. Tää oli eka kerta. Eka kerta tämmöstä ruokaa. Toki noita perunoita on joskus uunispaistelu, mutta tää liha oli tälläin uusi kokeilu. Saa normiruuasta tai arkiruuasta, saa juhlavan näköistä näin. Suosittelen. Tää on hyvä artikkeli, kun joka päivä täytyy kuitenkin syödä. Mut se on sitten eri asia. Tykkää kun kukaan näitä katsella, mutta kun iso mies leikkii ruuan kanssa. Tai se nyt leikkimistä on, mutta kuitenkin. Tsemppi.